tiedä se. Koska näistä niin voit se vastaa, kun sinne huudetaan. Koska Ei pidä paikkaa. Tuon takaa. Älä työ mua enää. Sovitaan nyt sillä lailla. Niin, joo. Ei, no mä voin tuoda sitten. Toivottavasti et Älkää, antakaa hänen olla rauhaa. vitun ruokarasva saatana. Se on mulle semmonen homma. Sä et joudota vielä mitään. En tiedä, se on mun kaveri. Mä oon edes tullut 3, 4, 5 vuotta yhteensä toiseen. Herran syntis nyt. Mä oon sun pappis. Pappi perkele. Pappi perkele. Nyt tässä on semmosia jätkiä, nyt sä kuule kutsut housuun. Eilen sä paskallisit housuun, kun mä olin. Sä menet polville tuohon pöydät joudut anteeksi nyt. Mä pyön Jounilta anteeksi. Saat Jouni anteeksi. Eikö nousat ylös siitä ja tuut tohon. Sä menet polville ja tuohon. polville tohon eteen ja pyydät anteeksi. Saat Jouni pyytää anteeksi. Sä menet tuohon polville. Mä menen pyytää anteeksi. Kuvatkaa vaikka sitten. No joo niin tehdään. Joo, niin. Niin on sit Pidät dokumentti. joudut anteeksi. Joo, niin. Siihen eteen ja pyydä kädet. Jouni, saako anteeksi? Niin. Tuo on hyvä, kun minäkin jo joskus niin varastitte multa kaikki. Ketkä? Porroni ja tämä. Jos kaveri pyytää sulta anteeksi, että annaks sä se anteeksi? Anna. An sillä sit käsi. Amen. Anna se mulle valkeita natsan päälle vielä. Ei mulla. Voin istumaan. No kyllä oli Joo, niin. okei, joo. Makasin tuolla sängyssä. Nämä herrat pakastimen tyhjensi jääkaapit. No missä se Korhonen nyt sitten on? Korno ovena. Paidat jotain, kato nyt. Se on omenas nyt. Älä ne mee tommosen halpaa, kato mitä siellä on. Sä oot niin tarkka. Kattoko minäkin? Vaan kun mä oppinut on, että sun on sinun isä. Mä kaljasen vaan, mä ostin. Ja mä kun sä oot. Minä ne ostanut. Jos sä tämmönet yhtään mun neljää, niin mä oon vielä pahempi painos siitä. Minä oon oppinut tunteen kyllä. Mä oon katsottu kampittaa. Ei siellä on mitään. En mä kovaa. Oli siellä maitoa ainakin monta litraa. Äläkää muuta viekö viimeisikään. Saatana. Niin sua ei. Mulla ei vittu. Mikä siinä No on? eipä se vittu ollutkaan. Älä nyt tuu lähtee. Annaksa mulle valkeen vielä? Käypäs istumaan. Mä istu koko ajan. No sä voit tuo istua. Kai meillä kaikki tuolet on rikki ja kaikki muutkin. No. Ei ne kaikki vielä. Sä voisit tarvittavaa. Istu johonkin paikkaan. Niin. Älkää muusta välittäkö, mulla on hyvä tarina. Mä välitän. Mulla on hyvä Mä tarina. tonne sun tarkkaan. En Tunne. kauhea tarkkaa. Mennyt paskaan. En mä syytä mistään. Mä tunnen sun niin Mitä sä repsi Mistä sä mua tunnet niin? jostakin. Niin no mistä? Mitä repsi porsas? Miten sä ihmeempiä? Hä? Siellä kirkkien poikien Sä oot kerran niin- vai sä oot pahojen niin- poikien kerran? Ei, kun sä oot niin tuttu. No sillain on Tallinnassa, kun ne huorat sanoo. Tunnuuko sä Sireni? Pelottaa. Ei pelota. Ei todella. Se tulee ensi kuussa takaisin. Se on nyt tulla Taimaassa. Sä maket. Vittu sä missään Taimaassa. Oo.
Kun sä mua kattoo. Ei kun vilkasin vaan. Et sä kattoo mua päin yhtään enää. En kato, en joo. Saatana, niin se En joo, en joo. Kyllä mäkin Lopeta juttuja. kyllä. Mä kaikkea uskon. Katso johonkin muualla. Joo. On se taivaan. Pitääs kyttää. On se ruskea poika, kun se sieltä tulee. Rivettävä.